Tervetuloa Asioita läpi podcastiin. Meillä on vieraana Molly Bros, minä Kimmo, sitten meillä on Suomeni paikalla. Sitten meillä on täällä oikealla puolella. Minä Hakim Ziyech. Tietty, I don't know. Mä en like Ujo Hakimi. Ujo Hakim. Se Ujo. Käydään perusajankohtaiset asiat läpi. Alrighty. Kulmiset. No niin, miten paastuminen on alkanut? Miten Ramadan, kaikki mitä Ramadan on alkanut tosi hyvin, ollut tosi helppo tänä vuonna. Me avataan paasto just jossain 18.30 aikoihin. Se on tosi helppoa. Yeah. Ei ollut yhtään rankkaa rehellisesti, se ei ole estänyt silleen mitään. Mulla tuli mieleen esim. Kesä, kun joskus way back 4 vuotta sitten. Jengi safkas 10 tohon aikaan, niin myöhään. Ne oli just parhaat ajat. Ja mulla oli foodista, jengi pelasi foodista, tohon meni aikaa. Mutta jos miettii, kuinka vaikeeta se oli silloin, mutta me silti tehtiin siitä helppoa, kun me urheiltiin ja tälleen. Ja nyt kattoo, kun Mitäs urheilu? pelattiin futista. Säkin olit paikalla. Säkin olit kentällä. Mä unohdin. 2018. Damn. Siitä on aikaa. Silloin syöt karkki, nyt sä maksat veroja. Kato mitä aika menee. Mutta sä et maksa veroja. Mä saan veropalautu silti. Moisa teki. Tiedä, silloin oli vaan paras. Vaikka niin myöhään piti syödä, mä en tiedä, jotenkin se vaan tuntui paremmalta. Nykyään se on vähän helpompaa. Ei tunnu niin, Sillä ei ole niin Ramadan fiilis. Ei oo sellainen. Se sale johtuu siitä, kun teet jengaa vaan niin aikaisin. Se on toinen. Niin sen takia ei ole sitä fiilistä. Mutta on ollut helppoa, kyllä tosi helppoa. Hakim, paastat sä? Joo, mä paastan. Paastat sä? En mä paas. Se ei ikinä yrittänyt. Oot sä muslimi? Joo. Mä yritän saada sitä paastoa, just for fun. Mä en käy baariin. Ja sä oot Mä tehnyt oon tämmöistä. sivistin. Ei, mä en tee tällaista. Mä Irish oon boy, kotona. Irish. Se on ihan sun paikka. Sä asut siellä. Sä asut siellä. These Ei, motherfuckers. aika kuunnelkaa wafflaa. Mä oon sivistin, mä oon kotona. Käyn duunissa joskus silloin. Mitäs teet töissä? Me sijaista joskus. Sijasta. Joo, mä oon hyvä. Tuolla Kilter-koulussa. Eikö säkin sijasta? Eikö sä sijaista itse asiassa lapsi? En oo. Mä oon ihan DNA töissä. Se on hyvä. Aika hyvä. Mikä tää on? Iso-Omenassa. En sinäkin mun. Mä oon Burger Kingissä. Joo, mä toimin vuoropäällikkönä. Saaks tehdä hampurilaista? Hyvinkin. Hyvä. Niitä on tultu tehtyä. Teet sängyssäkin burger. Sängyssä. Sängyssä. Paljon burgereita. Paljon burgereita. Se on hyvä. Tummaa burgeria vai? Steakhouse, Whopper. Sitten on tää lempari, crispy chicken. Crispy chicken burger. Anyways, kertokaa teidän arkipäivä, normi-arkipäivä. Joo, muakin kiinnostaa. Joo. Mä haluan tietää. Haluaisit tietää, Normi, monet sä heräät haluaisit tietää kaikki. ihan rehellisesti. Ihan rehellisesti. Ihan rehellisesti, silleen ilman käppää. Mä heräsin joskus viikonloppu vai Arkipäivä, joo. normi arkipäivä. Mä heräsin joskus 10 aikaa aamulla. Teen perus aamupalan. Teknous. Ja sit mä venaan, kun kello hittaa 12, mä perus rukoilen, salah. Sen jälkeen mä menen lenkille. Yleensä mä käyn tossa Malminkartanon portailla, mä vedän siinä treenit. Sen jälkeen mä tuun himaa, mä katson jos mulla on duuni. Jos mulla ei oo duuni, mä menen koneelle, mä teen mun trading, sit mä teen Shopify. Eli teet se e-commerce. Pitää tehdä vähän side business tälleen. Sen jälkeen on taas rukouksen aika Asr, mä rukoilen. Sit kun mä oon rukoillut sen, niin mä mietin, jaksaks mä mennä salille. Jos mä jaksan mennä salille, mä menen. Tiedätkö miksi mä mietin? Koska mä yleensä mä oon semmonen ihminen, että jos mä oon oikeasti laiska, jos mun ympäristössä on ihmisiä, jotka ei mene salille, niin sit se on helpompi sanoa, että mä en ite mene salille, tiedätkö? Niin sit jos ne menee, niin mä menen. Jos ne ei mene, niin todennäköisesti mä skippaan. Sit mä tuun backiin himaa. Eli jos ne hyppää kaivoon, säkin hyppää. No ei nyt teknisesti tolleen, hei, kuitenkaan, tiedätkö? Ei mulla ole mitään puupäitä. Käyt kuinka monta kertaa viikossa? Mä käyn 4 kertaa viikossa. Kova. 4 kertaa viikossa. Sitten perus Maghrib tulee, mä rukoilen taas. Sitten Isha, mä rukoilen. Ja sit kun mä oon rukoillut sen, niin mun päivä on vähän niinku suoritettu. Mä pidän mun rukouksessa kiinni, niin sen ympärille mä niinku teen mun päivät. Sitten viikonloppuisin mä herään. Mä herään joskus 3, koska mä olin todennäköisesti ulkon, tiedätkö, edellisen päivän. Ja mä herään joskus 3. Ja minkä takia? Ei edes ulkon välttämättä. Mä olin pelaamassa. Voila Pro Clubs, me pelataan 8 aamulla asti. Toi on terveellistä. Voila toi terveellistä. 8 aamulla asti. Toi on terveellistä, toi pitää loppuun. Mä syytän Ramadania. Tuo vaan Ramadanin takia jengi pelaa noin myöhään. Mutta normaalisti ei. 8 aamulla, eli toi on mental. Mulla on silleen, että mä tyyliin herään joskus 11 yleensä. 11-12 riippuu. Ja se totta kai riippuu, että onks mulla töitä. Ja yleensä meillä on palavereita tai tiedätkö, jotain, meidän pitää mennä kuvaa jotain.
Mutta se aina riippuu silleen, että meillä on vähän niinku aikataulut aina silleen, että viikon päähän, 2 viikon päähän ja kaikkea tollasta. Mut siis joo, nyt ainakin, mulla on nyt sali meneillään, mä menen salille. Käykö sä kuinka monta kertaa viikossa? Nyt mulla on suunnitelmissa käydä 5 kertaa silleen viikossa. 5 on hyvä. Se on hyvä, kuunnelkaa, muistakaa. Joo. 5 kertaa. Kaikki sohva perällä. Ja sit sit mun arkeen kuuluu totta kai jalkapallo. Perus meillä on treenit, kerran viikossa peli. Mä katon myös foodista aika paljon, seuraan sitä. Sä oot kunnon foodisäijä. Foodisäijä. Ja sitten totta kai mä pelaan myös. That's about it rehellisesti. Ja mä oon aika paljon sille himas muutenkin sille perheen kanssa. Sitten viikonloppuisin rehellisesti, jos ei oo mitään tekemistä, niin me mennään friendien kanssa vaikka istuu johonkin tai vastaavaa. Mulla on kysymys, kun mä otin foodiksessa. Bench, Cell ja mikä se oli? Trade. Neymar, Messi, Ronaldo. Kenet sä myyt? Se on aika helppoa. Ketä mä Joo, laittaisin? jotkut veli, jotkut ottaa Start bench cell, joo. Ei tarvitse edes miettiä. Ei tarvii. Englanti hukka. Veli, Ai, antaa veli susta. Ronaldo veli saa lähteä veli. Wallakaan, miten mä saan edes? Ai veli. Neymar. Ama seltä niinku veli. Mitä 3 pelaajaa siinä on? Neymar, Messi ja Ronaldo. Veli Ronaldo myy veli, ota Kela. Ronaldo lähe veli. Tää iso Ronaldo heitti. Teesiks sä? Oot sä Barca-fani? Mä muistan tää synttäri, CJ toi tää Ronaldo paita. Broid heitti. Tää oli ihan tyhmä kysymys Messi-faneille. Veli, Siis veli. mä aloitan Messin. Tää CJ rahaa. Mä laitan Neymarin penkille ja mä myyn Ronaldo. Nää Nää kaksi on tulos Oot sä veli. Barca-fani? Se on tällä hetkellä tuolla. Vai mitä se Ei, on? mä menen all time. Veli lähden Ronaldo Ai, menee veli. Meitä Ronaldo menee. En sinä. Ronaldo start, Ei. Messi bench, Neymar lähe veli ulos. Itse asiassa nää on venä. Neymar tulee vaihtoon, Messi ulos. Messi lähe. Sä oot Real-fani. Midget ei lähe. Oo realistinen. Mä en tarvita äijä. Sä oot Real-fani. Oo realistinen. Ei, vallaan, Mä vallaan. preferaan, mä preferaan Neymar enemmän kuin Messi. Messi tekee sulle kentällä enemmän kuin Ronaldo. Ei, mä en tiedä bro. Jos me puhutaan tän hetkinen. Mikä tän hetkellä? Veli jopa Tää kaveri ratkaisi 40 maalia viime Veli, jos me puhutaan tämänkin hetkinen. Mitä veli. Messi on tehnyt? Ai Ronaldo, veli. Se äijä vetelee tolppi, vetelee yli, veli, vapaasta maalista, veli. Onks se on normaali, veli? Sano vielä, se on vanha. Tuo kortti ei lasketa. Dubai. Ihmettä, veli. Ronaldo, veli. Ronaldo saa... Mitä Ronaldo tekee nykyään? Se on Saudis, se on se Bämän kaa. Ne tekee TikTokia nykyään, veli. Ne tekee nykyään TikTokia, veli. Wallah, mä voin laittaa sulle nyt TikTok, missä sen Bämän meikkaa tälle, sä näet Ronaldo siinä takana, tulee vähän söpistelle, veli. Ne tekee nykyään TikTokia, veli. Se feloppasi jopa futiksesta, veli. Unohan nyt Ronaldo veli vasta vielä. All time. Kuulit, sä sanoi Ronaldo vasta. Ei, nyt se on. Ne osaa päättää niin. Ei, me myönnän Se nyt. on jauha. Ei, mitä? Se on jauha. 57. Tää ei oo grandkids verkko. Mitä haukku nyt siitä pelaaja, joka sanoi, mä laitan sitä. Ei, mä en meina. Näettekö se tää ei olla? Mä en meina tolle. Mä sanon all time, eli Ronaldo, Neymar, Messi lähe. Mä en tiedä, mä preferaan, jos mun oikeesti pitää valita noista kolmesta yksi Neymar. Suora sanottuna. Niin siinä on vasta. Neymar mä valitsen noista kolmesta. No niin. Miksi Neymar? Asia Se se on on. vaan leffa. Tiedätkö miksi Se on vaan Neymar? leffa. No Koska miksi muistan Neymar? back in the days ne muijat, jotka tykkäs Neymarista vaan, kun se on komea. Tää oli yksi... Tiedätkö tähän päivään asti se on ollut, että se on komea. Vaan kun se on brössi, se tuli Suomilta. Muistatte Hesakap ajat. Joo, musta ei Wallahi. Voittais kertoa vähän teidän urheilutaustaa, onko siellä sellaista? Jalkapallo. Aina ollut jalkapallo. Vahvasti ollut futis, Joo, vahvasti. junnusta asti foodista on ollut rehellisesti. Jos saan kysyä, niin miten sulle päin? Miten sulle päin? Sä oot Mulla vähän päin. eri. Joo. Ihan jalkapalloreita. Ei, no, mä luin netistä, että kuulemma koripallotaustaa. Ihan jalkapalloa. Kun semmonen upi opettaa aina sanoa, että Etienne ei koskaan oppinut heittämään. Onks totta? Pitääkö se vaihtaa sitä? Mä riitä mua korikseen. Mä en oo koriksella. Missä hengissä pelasit? VS. Puu, veli. Puu junior. En mä ikinä pelaa koripalloa. Menkää nyt. Kirjoittakaa nyt Google Puu junior. Etienne mulle on vaan. Ihme tarkoittaa. Mä vannan te näette kuvahakussa. Se joukkojen kuva. No niin. Kuinka kauan te pelasitte jalkapalloa? Ainahan kaikki nämä tietyt henkilöt aina lopettaa. Varmaan... Mikä on syy? Ei Mikä on tietyt henkilöt? tietyt henkilöt. Mikä on tietyt henkilöt? Tietyt henkilöt on ne tietyt henkilöt. Tarkemmin. Joo, mä Tietysti haluan henkilöt. selkeämistä. No, sanotaanko nämä maahanmuuttajataustaiset henkilöt? On siinä kyllä pari suomalaistakin. Mä en osaa sanoa, koska mulla on ollut niin fudiksen kanssa on and off. Joo, Mä mulla. oon aloittanut, mä oon lopettanut, niin mä heitän 9 vuotta. Mä lopetin varmaan
Älä nyt keksi mitään. Sanoisinko mä 2015 vai 16? Monta vuotta pelasit? Futiksen. Sen jälkeen mä aloitin itse asiassa uudestaan. Me pelattiin Hakimin kanssa Hoiko edustuksia onnistuja. Hoiko? Kyllä. Joo. Pelattiin Hakimin kanssa siellä 2008. Mikä oli valmentajan nimi? Se oli yksi jalka. Muistaa. Se on yksi jalka. Se oli yksi jalka. Se yksi nilkka veli. Miksi naurat? Sillä oli leikkaus alas. Mut niin, siellä me pelasin edustuksessa, eli Top Strike velisti. Onks nopeus vielä? Veli vielä. Nopeus pysyy. Mä näen nykyään se sitten ei... No veli, nykyään näet sä taas on and off, eli mä aloitin taas futis. Tääkin on and off. Taas futis. Mut silti fudis on teillä aina. Se on sydämessä. Se ei vaan lähde minnekään. Se on sydämessä. Joskus haaveltiin, että se on ammattipelaus. Joo, Champions League. Valla. Jos mä olisin taas vaan pidetty kiinni alla kelaa. Hakim, pelaat sä vieläkin? Mä en pelaa vielä. Missä hengissä pelaa? FC Espoo miehissä. Mutta mäkin on vähän eläkeen pakko myöntää. Ei tiedä, pelaat sä? Polvet ei toimi enää. En mä näe. Mulla lähti polvi lähti. Et tiedä, mun kuulis oot sählyy tykännyt. Eteen harrastaa naisia. Häh? Naisia? Tosta mä en tiedä mitään. Ei mitään muuta. Ei voi olla totta. Oh. Toinen kysymys. Mistä toi Paulin outfit? Missä tuli niinku? Missä oli idea? Toi moni ei tiedä. Heräsi sitten tuo teidän päähän. 2019, olisiko se ollut, oliko se maaliskuu vai ennen helmikuun maaliskuu? Jossain noihin aikoihin. Jossain noihin aikoihin, 2019 me laitettiin IG-story kysymysboksi perus. Mitä videoita te haluatte nähdä meidän kanavalla? Täällä oli todella paljon, että hei, paljon sun outfit maksaa, käykää tekee sellainen, how much is your outfit, koska Jenkeissä tehtiin. Joo, jengi sanoi se eri nimen vetää, että paljon sun vaatetus maksaa, Jenki sanoi tolleen. Sit mä olin Keenan, ja Keena sanoi, hei kuvataan tää, mä sanoin Keenan rehellisesti, I don't give a fuck, mä en halua kuvaa tätä videota. Sit mä olin kiinnostaa, kuinka paljon jollain on päällä. Sitten sen jälkeen meni viikkoi, ei tullut videoit ulos, ei ollut ideoit. Sit mä olin Keenan, niin vaan silleen, okei, fuck it, mennään kuvaa tää. Laitettiin story, tulkaa kamppiin, ottakaa kalliit vaatteet mukaan, 18.00, nähdään Narikkatorissa. Mä luulin, veli, noihin aikoihin, veli, mä en edes tiedä paljon meillä oli seuraajia. Meillä oli varmaan alle 10 tonnia. Alle 10 tonnia. 10 tonnia halleilla, joo. Snappi, mä en tiedä, no Snappi on mulla aina melkein sille junnu-ajan boomannut. Mut sit kun mä laitoin, mä en tiennyt, tietsä, että jengi tulee paikalle, hiffat sä. Tälleen, boom, me tullaan mesta, shut down. Vitsusti jengi, mä oon silleen, mitä ihmettä. Kuvattiin, julkaistiin, monta päivää sitten meni, kun se loppus. 2 päivää. 2 päivää. 2 päivää ja se oli niinku, tiedätkö... Top. Se oli Suomen trendaavis, se oli ykkösenä. Ykkösen meni suoraan. Ne oli vielä ne ajat, kun... Naisi. Mimmit kooda. Unbelievable. Se oli vielä niitä aikoja, kun te uploadasitte videoita. Nykyään, mikä homma? Nykyään me ollaan veli kaikkia, tiedätkö? Te teette paljon projekteja. Mä oon huomannut toi, siksi teille... Nykyään on silleen, että joo, me ollaan ehkä YouTubessa niin näkyvillä, mutta me tehdään TV-prokkiksi. Kaikki. Toisi juttu. Aina veli mä avaan TV, mä näen. Mä laitan teille videokin pari päivää, yhtäkkiä mä näytän näiden alla. Veli mä haluan katsoa video rauhassa. Bussipysäkit, mainokset, kaikkialta, tiedätkö? Silleen kumminkin me ollaan sille jollain tavalla näkyvillä, mutta sit me ollaan itsekin nyt huomioitu, että me ollaan läkätty niin pahasti YouTubeen. Te olette silti active. Ollaan me silti active, mutta silleen mitä mä itse mietin nykypäivänä on se, että tiedätkö, kun on niin iso kanava, ei voi julkaista enää vaan mitä vaan. Ehkä junnu aikoin, kun me aloitettiin, me oltiin mitä 16-17. Ei me mietitty mitä me julkaistaan. Me vaan laitettiin, tiedätkö, ja me oltiin niin nälkäisiä, tykättiin kuvaa niin paljon, mutta nykyään mun pitää miettiä mitä mä sanon, mitä mä julkaisen, koska on niin iso kanava, tiedätkö, pitää olla tosi varovainen. Niin sen takia sekin vie aikaa. Muutenkin, te olette aina ollut sellaisia sosiaalimedia-hahmoja, tiedätkö? Te teitte musiikkivideoita tällaisia, way back. Te olette aina ollut sellaisia niin kuin kamera edessä hyviä. Joo, aina. Mä oon huomannut aina. Way back. 2005 on noita aikoja. Eli tanssivideot teitte. Nyt mä oon nähnyt joskus, mä en tiedä mitä mä oon nähnyt. Tanssivideoita. Koulussa tanssivideoita. Mikä sovellus? Mikä se oli? Oliko se Musical.ly? Musical.ly. Sitten oli Vine. Dubsmash. Thriller. Triller. Oh my days, noit. Eikö se Movie Star Planet? Ei, se on peli. Se on peli. Munahi.
Ei pelas. Pelas Hello Kitty vielä, miten sä pelasit? Movies tai Planet veli. Mikä sulla on? Oliko sulla tyttöystäviä siis sun petsissä? Mä en tiedä siitä pelistä mitään. Sulla oli best friend ja tyttöystävät. Näköjään sä tiedät, kerro lisää. Mä en oo totta kai mä tiedän. Ai, kerro vaan lisää. Mun pikkusisko pelasi sitä petsissä. Mut miten te tutustuitte toisiin? Kilteri koulu veli, Kilteri koulu. Missä tää koulu sijaitsee? Katsojat ei tiedä. Se sijaitsee tossa. Myyrmäessä. Meillä on missä? Tossa on takana. Sun takana Kilteri koulu. Ei Vantaalla Myyrmässä. Vantaalla Myyrmässä. 01600. Joo, minkälainen niinku elämä te oli ennen YouTubea? Bro, ihan normi äijä. Te et ollut missään Stacy hengellä. Veli. Mä olin itse vaan ihan Älä normi sano äijä. veli. Kivittäjä. Mikä on kivittäjä? Kivittäjä, Kerro katsojille. Jos sä oot myrtsiläinen, niin se riittää. Kivittäjä. Kivittäjä, Tiedät, okei. Kivittäjä. Kivittäjä. 10-14. Kivittäjä. Tiedätkö tämän termin kivittäjä? Kivittäjä, en mä tiedä yhtään. Missä päin sä muuten asuu? Valla hän oli iso kivittäjä. Vielä isompi. Kivi, tiedätkö mikä meillä on kivittäjä? Mä en tiedä. Eli olla tietää. Mä etsin vaan tuo. Tietää. Edes tiedä. No kertokaa, kerro sun parisuhde status. Mä tiedän, se on naiset kiinnostuneet. Naisi kiinnostaa tämä komea Hän keinoa. on vakava mies kumminkin. Haas, nigga. Loukku joo, älä gleissaa. Ei joo. Onks sulla seisi? You on it right now. Ei, me onks sulla? Mitä niin sanoit? You on it. Mitä niin on niin? Komea keinoa. Halo veli. Get off. Veli. Come veli boss. Keep it boss, nigga. Ei, mut siis joo. Antakaa miehen nyt puhua vapaasti. Sinkkumies. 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 Onks ketään kiikarsia? Ei mitään tollasta. Sinkku. Ihan sinkkumies. Halimo. Kyllä. Halimo. Mikä on Halimo? Äiti, nimessä näet negreen käsitellä. Sä heitit ottaa Halimon nimi täällä. Täällä mä en tiedä kauan tää käsitellä. Mitä Halimon liitetään? Voit sä kertoa? Et sinä. Minä? Veli, mä oon pois gameista, veli. Mä en oo gameista. Ei oo saatavilla. Sä sanot Tariq. Veli, ei oo saatavilla. Tee Love Island Tariq. Oot sä taken? Veli, en oo saatavilla, veli. Busy, veli. Lentokone tila päällä, veli. Joo. Do not disturb, veli. Puhelimesta Kerro päällä. D&D. Joo. Entä teidän status, veli? Mulla on sama etsin sinä. D&D. Sä oot do not disturb, eiks Joo, niin? mulla on. Entäs sinä, veli? Sinkku kyllä. Hän asuu kadulla. Mitä kadulla? Hän asuu kadulla. Aivan kaikki kehä. Kehä 1, kehä 2, kehä 3. 90, paina 90, kaikki kehät. Kaikki 3 kehää. On god. Manuaali vaihteista, ei Yksi juttu. Ei oo jarru. Hän on vaan kaasuttaa kautta. Tää laita kutos. Pitääkö paikkaansa? Mä oon ihan sinkku Ai oot. Exactly. aseksuaali, joten mä en tiedä mitään. Mikä on aseksuaali? Selitä, he eivät tiedä. Selitä, mikä on se? Kerro tarkemmin. Mä en niinku näe muista mitään Ei se oo, ihmeellistä. toi on aseksuaali. Toi on Siis aseksuaali. mä rakastan vaan itteni. Okei, mulla on kysymys. Onko sä kiinnostunut pojista? Minä? En kyllä. Normaali kysymys. En ole. Mut sä oot kiinnostunut itsestä. Joo. Ai. Katotko puhelimella naisia vai En katotko katso miehiä? mitään. Sitten kun sä menet sänkyyn sun Sängyssä nukutaan. oikean käden kaa, katot sä naisia vai katot sä miehiä? Mikä Koska sä... oikein käsi? Veli, älä estä tyhmää. Kuuntele, toi on aseksuaali. Joo, sä oot aseksuaali. Aseksuaali on, että se tunne seksuaalista Ei, vetovoimaa katsoja. kehenkään. Kyllä, sä et tunne seksuaalista Niin. vetovoimaa kehenkään. Mä tiedän, että sä biittaat sun niitti. Minä? Mä voin vaikka vanno kaikkien täältä kautta. Niin mitä sä katot yleensä? Mä en katso mitään, jos mä oon rehellinen. Eli sä katot omaa naamaa. Kyllä. Palataan ihan hullu päästä. Mitä hullu päästä? Hei, Chicago Lippis. Mikä on sulla? Mikä on sun status muuten? Sivistynyt, ei mitään. Ei, monta kertaa sä sanoit sivistynyt. Tää ei oo sivistynyt. Veli, Jos ihminen sanoo sivistys, ei oo. mä oon kotona. Mitä mä teen? Bro, Ei, mun status. Kuuntele, hei, Chicago. Sulla oli tiimikuvauksessa Fritsui täällä. Missä puhut? Venä hetki, mikä tiimi kuvasi? Jalkapallo. Nyt sä wafflaa. Pallo heinä hei. Aivan waffla, mulla on puhelin tossa. Otas puhelin. Mennäänkö me etsiä? Otas puhelin. Ei mennä sen. No niin, sitä vähän minäkin. Mä oon sinkku, ei mitään tollasta. Sä oot sinkku, onks kiinnostus kehenkään? Ei oo. Mulla on kiinnostus rahaa. Mulla on kiinnostus. Sä oot sit työtä. Kyllä. Joo, tää etsiä. Kiinnostuksessa toiselta planeetalta. Hän kiinnostaa itseään. Ei kiinnosta itseä. Kyllä. Kuulemma.
Kuulemma. Ei, toi hyvä jos oot. Mitä sulla on plääneet tulevaisuudessa? Itse asiassa mitä teillä on kaikki? Mitä kaikilla on plääneet tulevaisuudessa? 9 to 5. Veli, mun pläänit tulevaisuudessa. Lentää. Lentää. Joo, veli. Kova. Mä aloin olla pilotti. Sä oot olla pilotti, mut sä et osaa ajaa autoja. Ei se mene tolleen. Menee. Auto. Miten auto Mitä auto, lentokone, bro? Eri asia. Ei ihme, sä oot Veikko lukiossa. Mones vuosi. Mä en tiedä, 5, mä en tiedä. Mä pääsin nyt. Se on 5,5. 5,5. Ei vittu. Minkä ikäistä kanssa lähdet? Kela, mä valmistuin 2 vuotta sitten. Ei voi ottaa. Kaali. Joillain on hitaampi tie, mutta parempi tulevaisuus. Toi on facts, joo. Hyvin sanottu. Hyvin sanottu, joo. Mitä lukion jälkeen? Lukion jälkeen Opiskelemaan taas. ja vielä Monta vuotta taas. 2-3, mä en tiedä, I don't know. Katsotaan minne tulevaisuus vie. Et tiedä, mitä sun jatko-opinnot. Häh? Jatko-opinnot. Mitä niistä? Vai oot sä Veikko koulussa? En oo koulussa. Töissä käy. Missä käyt töissä? DNAlla. DNA. Joo. Mikä tää on? Mitä sä Iso teet? omenas. Mitä sä teet siellä? Myyntihommia. Myyn tuotteet. Miksi tää nauraa? Kyllä se Pekka se puhuu, veli. Mä testasin veli, että puhuuko se samaa juttu. Ei, toi hyvä. Kyllä se puhuu. Myyt sä ihan hyvin? Joo, kyllä tulee myyntiä. Esim. kuinka liittymää per kuukausi, average? Kuukaudessa. Kyllä se menee yli 500. Ai, yli 500? Sä myyt yli 500 liittymää. Ei liittymä, siis kaikki yhteensä. Yli 500. Yli 500 myyntiä. Myynti. Mä puhun liittymistä. Liittymys. Joku huntti. Joo. 100 ihmistä ostaa sun liittymää 100 kuukauden. Veli tää ei tirppaa veli. Et sä istu. Miksi sä istut tossa? Ei oo töitä, nyt on sunnuntai. Missä meillä? Tää veli, tää on most campus nigga. Miten mä oon käynyt? 100 liittymää. Miten mä oon käynyt? Yksi liittymä maksaa varmaan mitä? Sä myyt Liittymä, mitä liittymä maksaa? Yksi liittymä, eikö se ole et sä myy, ei oo 20, nyt on, jengi haluu 5G, 40 euroa. 5G menee eniten itse asiassa. Menee eniten. Tulkaa hakee iso omena. 5G menee eniten. Tää nenkö sanoo, että se myy 100, eiks niin? Sanotaan, että se maksaa 45 tai 100. isoin Veli, sanot sanotaan, että sä myyt 4,5 kuukaudessa ihmisille liittymään, josta sä saat provikkaa aika hyvä määrä. Eli Venä. Kaikki on sijoitettu. Eli 400. Sijoitatteko te muuten? Joo, veli, mä sijoitan, veli. Mä tiedän, mihin mä sijoitan, veli. Sijoitan Solonaa. Mä ostin dippi vähän aikaa sitten. Se tippui 17 dollaria. Tippu. Mä laitoin 10 tonni sisään. Mä ostin 10 tonnin Solonaa lisää. Arva paljon se portfolio on nyt. Arva. Sä sijoitat. Sä sijoitat. 20 tonni. Enemmän. 50. Joo, Sitä luokkaa. kyllä. Sen jälkeen mulla on bitcoinia. Mulla on 2 bitcoinia. Mun isoveli osti bitcoin back silloin 2013, kun se mies nosti 2 euroa. Se osti 2 bitcoinia. Joo, 2 bitcoinia. Hakim tietää noista bitcoineista. Kato, se meni läpi niin tyhmä äijä. 2 bitcoinia. Kuka ostaa 2 bitcoinia eurolla, veli? Veli bitcoinia, veli. Ei kuuntele. Tää kaveri kattoo mua sen takia, kun katsoo sanoa joo. Se keskittyy lähti. Leikit sanoa, että bitcoin maksoi euroa silloin ja mä ostin 2 bitcoin. Kuka vittu ostaa 2 bitcoin? Laita suoraan kunnon raastaa. Hakim ostais. Miksi mä ostaisin? Sijoitat sä? Ei, mä en sijoita. Sijoitat. Mut kyllä tuo kiinnostaa. En mä sijoita. Tuo oikeesti Ei kiinnostaa. sua kiinnosta sijoituksia. Naisen mielestä. Häh? Naisen Teidän pitää pyytää naisia. Onko teillä ollut naisvieraita täällä? Ei oo vielä ollut. Mä suosittelen, puhukaa naisten kanssa. Mä haluan katsoa se jakso, että millainen siitä tulee. Olla älkää. Kato. Me ollaan käytetty tälleen naisvieraita. Oh, veli! Joo, ei mitään käytössä. Käänsen veli. Tiedä. Ollaan apinoitu alla. Tää on sellainen äijä, tää Älä menee oo Dubai, Lambo, ei. tää ottaa Lambo-kuvaa tälleen, tää tulee tänne ajaa Toyota Corolla, veli. Bro, Tää on sä- sellaisen äijä, veli. Tää äijä, veli, manuaali Toyota Corolla. 250 äijä kilsa ajettu. Ei mitään armo. Voidi. Ei se on näitä äijä. Catfish, veli. Voit, sä oot prostituutti, missä puhut? Valla kuuntele. Ootteko ikinä miettinyt vaihtaa teidän podcast-nimi asiat läpi johonkin muuhun? Me käydään Mutta asiaa tässä ei enää käydä asioita. No filter. No filter. Otetaan dilemma-kysymys tähän väliin. Käykö se teille? Käy. IGn puolelta on tullut pari kysymystä. Mitä? Pelastaisitko 2 aikuista vai
Lapsi, joka hukkuu. Pelastaisinko mä 2 aikuista Molemmat on hukkumassa. Niin. vai lapsi, joka hukkuu? 2 aikuista, joo. Eli aina niitä aikuista hukkuu, veli. Aikuista Tuot se hukkuu. lapsi tänne, veli. No ei aikuiset on nähnyt jo elämää vielä. Mä olin just sanomassa tolleen sama. Aikuiset on nähnyt jo Lapsilla elämää. tulevaisuus. Lapset on tulevaisuus aina. No meidän tulevaisuus. Mikä toi switch up oli? Siis joo, mä oon ihan samaa mieltä. Okei. Ei mitään lisättävää tuohon. No brainer oli. No brainer. Sitten on tällainen, että sun mies on lomalla, Joo. tyttöystävän mies on lomalla. Joo. Se rakastuu mieheen, mutta se saa selville, että sillä on vaimo ja lapsi tulossa. Ei, rewind. Eli se mies on parisuhteessa naisen kanssa Suomessa. Joo. Sitten se menee ulkomaille, mutta se rakastuu siellä mieheen. Se mies, kehen se rakastuu, saa tietää, että sillä miehellä on vaimo himas. Joo. Niin, mitä mun pitäisi niinku vastata tuohon? Niin, mitä tekisit tossa tilanteessa? Niinku puhut, että mä olisin se mies. Joo. Eli kerrot sille sun naiselle, että sä löysit jonkun miehen. Eihän se pitäisi suuttua siitä, koska se on eri gender. Vähän hetki. Jos mä Vaan kun sä kysyt tuon kysymyksen, mitä sä tekisit? Mitä mä tekisin? Mitä Sama sä asia, mitä Iba Ei, älä yritä koko. Sulla on jotain mielessä tuon kysymyksen kanssa. Sulla on jotain juttu mielessä. Sulla on jotain... kädet ylhäällä. Sulla on jotain mielessä. Joo, valla, munkin mielestä sulla on jotain takana. Ei oo mitään takana, ei oo mitään. No niin, seuraava henkilö. Ei vaan, mikä sun vastaus oli? Älä huoli mun vastaus. Sama kuin Iba, mitä Iba sanoi? Mitä Iba sanoi? Himaan, kertoo, että asia on näin. Joo, basically. Niin. Eikö se mennä? Kyllä mä kerron. Anna mä kysyn teiltä kysymyksen. Kysyks. Would you rather? Ei. Ei, would you rather? Would you rather? Älä käänsi on niin, ei. Would you rather? Kuunnelkaa tarkkaan. Sä joko nussisit gorillaa. Silleen, että sinä ja gorilla vaan tiedätte siitä. Se jää teidän kahden välille. Vai kaikki sun mändemit, sun perheen jäsenet luulee, että sä oot nussinut gorillaa, vaikka sä et oo nussinut. Low-key mä huijaisin. Eli sä huijaisit. Koska tiedätkö miksi? Ei tee mind games. Ei oo mitään mind games. Ei oo mitään manipulointia. Et sä 2 vaihtoehtoa mä Eli noin vaan ainut Muuten mä annan sulle 2 vaihtoehtoa. Joko sä nussit sitä gorillaa. Silloin se jää sun ja gorillan väliseksi asiaksi. Tai sitten sun kaikki homeboy, sun äiti, isä, koko perhe luulee, että sä oot nussinut gorillaa, vaikka sä et oo nussinut. Mut mä händlään gorillaa. Niin, mutta se kysymys oli, veli, se ei meinaa, että sä nyt meet nussi sitä oikeesti tuohon, vaan se oli kysymys. Kumpi sä valitsisit? Wallah se ei mun bussi on. Kumpi sä ottaisit? Siinä on A tai B. Joo, A tai B. Ei oo C. Eli sä nussisit sitä. Joo, veli mä en halua kukaan tiedä. Veli mä jätän Se mut rauhaan. nussis ja se jäi sen väliseksi. Entä sinä? Mitä sä teet? Entä sinä? Haluatko kaikki niinku luulee, kaikki tietää, että sä oot nussi? Haluatko tolla? Vastaa, A vai B. Mä palaan asiaa, kohta mä mietin vielä. A vai B. Mä sanoisin A-pakko. Eli sä heittäisit sitä. Entä sinä? Heittäisit? Toi, wallah, nyt sä meet yli. Entä sinä? Heittäisit Mä en heitä. Sä antaisit kaikkien luulla. Sä antaisit kaikki. Saa luulla. Kaikki luulee. Tälläkin hetkellä on ihmisiä, jotka luulee Minä asiaa. valitsisin B:n myös. Mä valitsisin B:n, koska Ai B. I don't give a fuck mitä toinen ihminen ajattelee. Ja sä luulet, että mä nussin gorilla. Kalas! Ei, mut mieti sun äiti tietää. Joo, tää Mun äiti luulee. Mut jos mä tiedän itse, että mä nussin, hei kalas. Sun mielestä mä nussin, hei. Mä nussin. Ei, mutta jos siinä on video. Jos on tehty video. Ei oo. Joo. Se oli vaan A ja B. Äijä päätti Muista, ei oo C-tä. A, B. Se oli A ja B. Entä sinä? Mitä sä tekisit? B-option. B-option. Eli sä antaisit kaikkien luulla. Sä kävelet ulkon tuolta. Ei, wallah, I stand on business. Eli heti kun sä menet puhuu uudelleen Bämelle, sä sanoo, iu, sä oot nussi gorilla. Ei anna se luova, me vaihdetaan vaan. Mitä jos sä oot julkisessa paikassa? Mä sanoin, oo, tää ei tosi joka nussi gorilla. Kaikki nauraa sulle. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Voi, onko se paikka? Mitä voi veli, engi nauraa sulle. Veli, eikö sulla Ei ole shame? pointti, pitääkö paikkansa? Ei, siis toi on hyvä paikkaa. pointti. Mut silti. Sä nussisit koko eläintä. Kela, tää ei saa nussi. Eläintä. Joo, kela. Ei, tuo. Miten sä heität sen backshot? Ei, mennä. Oh my god. Mennä. Tässä on yksi kysymys. Mikä asento tuo? Joo! Nyt se Sä ei, mut sä Wallah, sanoit siinä on 2 pointtia. Mitä ei selittää? Se on 2 pointtia. A, B. Miten tää ei lisää C? Eli B. Se missi itses bussi. A ja B. Ei. A ja B ja sä vastasit A, eli sä nussisit. Ei nussisit. Sitten me mennään sen kysymyksen sisään. Eli nyt sä oot menee kysymys. Miten sä nussisit? Hän on alhaalla, Ibo. Hän on alhaalla. Eli miten sä nussisit sen? Veli. Ei se tee mitään, se on Ei oo alhaalla. mitään tollasta. A, B. Mä vastasin Sanat se A. gorilla häntä. Ei, gorilla veli ottaa. Wallah se menee yli. Mulla on hyvä kysymys. No kerro Otatko sä 10 miljoonaa euroa nyt, mut sulla on 3 kuukautta aikaa elää, tai sä saat koko loppuelämässä 500 koa.
Mikä on sun kysymys? Onks tää dammis? Mikä on sun kysymys? Tontiko sä oot lukias? Bro! Ei mun pointti, ei give me that 500k, veli, mä elän Mut niinku miten? Ai niinku joka viikko, joka päivä? joka kuukausi, veli, 500k. Ei joka kuukausi, kerran. Koko elämän ajan. Koko elämän kerran. Eli puhu hitaasti. Eli sä et osaa vasta kysymykseen. Elikkä siis. Mikä oli kysymys? Oliko mun meni ohi? Tää on tälleen, 10 milliä sille, että sä vaan elät 3 kuukautta. Tai sä saat 500 tonnia, mut se on koko sun elämä. Sä saat 500 tonnia. Sä et voi tienää yhtään, ei mitään palkkaa, ei mitään, se jää vaan sulle. Sä et saa mitään enää rahaa. Toisessa saat vaan. Mitä sä tekisit? Loki, mä otan 10 milliä. Sä oot kipeä vielä. Veli, mä ostan Lambo, me menen chillaa. 3 kuukautta. Entä sinä, äiti, mitä sä tekisit? Mä otan se 500. Eli saat olla comfortable. Saatat 500k. 500k. Minä itse henkilökohtaisesti mä ottaisin 10 milliä. Kiitos! Tiedätkö minkä takia? 3 kuukauden Anna mä selitän, anna mä avaan tää. 3 milliä. Ei, 10 milliä. 10 milliä 3 kuukautta, eiks niin? Me intti 3 kuukautta. Mä teen iso järjestö. Semmonen hyvän tekeväisyysjärjestö. Mä pistän mun rahaa siinä, mä pistän pyöriä. Mä autan Afrikassa nälkäisiä lapsia. Mä autan ympäri maat nälkäisiä lapsia. Mä kasvataan siitä niin ison organisaatio, että mä tienan lisää rahaa. Eiks niin? Sit mulla jää jotain tähän, anna puhun! Mulla jää jotain tähän maan päälle, eiks niin? Et mistä ihmiset muistaa, mistä Iba on. Sen jälkeen mä laitan rahaa hyvän tekeväisyyteen, veli. Anna mä delaan, veli. Ihan rauhas, veli. Mä delaan. Mä saan mun äjirin tuolta. Jengi tekee mulle rukouksen, veli. Mä voitin, veli. Mä voitin laifus. What? Eli 100-0, veli. Mä tein taktikalle 100-0, veli. Joo, mut musta tuntuu hakimus sulla vähän eri. Se on ihan eri Mä asia. en sano, että veli aina. Kuule äijä lampaa. Sillä on lampu mielessä. Tää delai lampo jää tänne. Uusi omistaja tulee lampuun. Wallah, tuo menee yli uusi omistaja. Ei vittu olla. Pelastaisitte lapsen 20 kerroksesta samaan aikaan, kuin näkyy vanha mummo 15 kerros. Fuck se vanha mummo, veli. Mä pelastaisin sen lapsi, veli. Se mummo on nähnyt lifea, veli. Se on se aika, veli. Se on sama juttu kuin se toinen, veli. Lapsella on, veli, tulevaisuus edes. Anna senkin elää se lifea, bro. Iäkkäät ihmiset on tärkeitä, muistakaa. Ne on tärkeitä, mutta veli, niitä pitää antaa muillekin, tietysti spotti, veli. Mitä vitsi? Se delaa, veli, ylihuomenna, veli. Toinen lapsilla on aikaa vielä, veli. Lapsella on vielä aikaa, bro. Juhu. Mikä teidän body count on? Ei mene sinne. Veli, bodycount. Siis mennään. Ai niinku, mikä? Mä lupaan menis tiedä mikä on bodycount. Kamera etenkin kertoo. Mä lupaan menis tiedä mikä on Tuo on bodycount. personal kysymys. Dedes menis tiedä mikä on Keino bodycount. tiedätkö sinä? Mikä on body count? Dedes mä en tiedä mikä on bodycount. Koska aina mitä mä oon nähnyt, veli, kun mä katson tietysti dokumentteja, jengi puhuu, yeah, my body count, yeah, you know, I'm from this block, you know, I shoot. Niin, siis joo, tota mä mietin. Tota niin mä en oo Mä en oo, veli, tappanut. Tappanut kissoja. Dokumentissa, veli. Nolla, mä oon tapannut nolla. Eläimiä. Veli, eläimen rääkkääjä. Miksi sä tapat Eläinrääkkäjä, bro. Onko se jäänyt? Tää jää hullu, Hullu. Tää puhuu eläinrääkkäyksestä, bro. Suomeeni. Damn, bro, wallah. Is this your man's man, bro? What the fuck? Sulla on lemmikki. Mikä lemmikki sulla on kotona? Ei ole mikään. On. Eikö sulla ole poppukaja? Ei kyllä ole. Läksöpöä. Se on toinen äijä. Toinen äijä. Onko se CJ? Ai niin. Onko se siellä sompupihassa vissiin? Onko se nigerialainen? Ei kyllä. Se on jotain muuta. Mut siis yhdyntää niinku liittyen. Ai niinku yhdyntää. Joo. Sillä kemian tunnilla, mitä ne on sanonut, niin yhdistetään tätä, tehdään niinku yhdintää. Joo, just sitä. Niinku H2O tää. Messi kaikki. No kyllä mä oon siis niinku ihan koulussa tehnyt noita. Ai oot? Joo, siis ihan fysiikkatunnilla olin. Olit sä? Joo. Mehän Mä sain oltiin 8. Mehän oltiin samaa luokkaa. Mä sain 8, eli mun body count on 8. 8. Aika hyvä. Koska mä sain 8. Hyvä, 8, joo. Mikä on Keinaan? Toiminnan mulla on 9. Fysiikka oli 7 oli kyllä. 7. Hän on joku yli 20 varmaan. Ei voi saada. Mitä sä voit saada? Joo, siis 10 €. Mä en tiedä mistä äänen. Mä en tiedä mitään. Mä en tiedä. Me puhutaan koulusta. Niin me puhutaan koulusta. Se oli 8. Veli sanot yli 20, mitä Ei hänen, ei mun. Mut mulla on 8. Mä en tiedä, mitä Olitko sä koskaan kadulla koulussa? teet. Olitko koskaan Mä oon sama koulussa? luokka, kerran mulle. Veli, 10 on maksimi, mitä voi saada. Niin mä sain 8.
Miksi sä sanot Hakimille? Miten 20 liittyy mihinkään? Mä en tiedä, mikä koulussa kävit Hakim. Ihan sama koulu kuin sinä, sä olit vaan vuoden vaan. Eihän. Kyllä. Paljon sun fysikaali? Mun fysiikka 7. Ihan hyvä. Ei hyväkään vaan. Ei, mulla Hakim, mulla on miten se ylppäri meni? Hyvin. Mitä sä kirjoitit? Kirjoitin Mitä kaikki kirjoitit? lyhyt matikka, Bilsa, YH, Mikä on Bilsa? Enkku. Miltä tuntuu olla kirjoittamassa, kun mä en oo ikinä ollut? Wallah, sun pää räjähtää. Sun viereen tuo ihminen, joka tuo buffet ensinnäkin. Tää tuo niin paljon ruokaa. Eli napostelee, jättä mut rauhaa. Sun vieressä toinen muu, joka koko ajan mässyttää purkkaa. Eli kesken häiriö. Jos sulla on häiriö, edes kesken häiriö. No sille sano sille. Eli onko se silleen, että te istutte niinku rivistyä? Joo, rivisali. Liikuntassa ja rivi. Sitten Ope on siellä edessä. Ope, joo, on monta opettajaa, ne on siinä vieressä. Sitten sä vaan istut, 12 saat lähteä. Musta tuntuu, ettei lähteä 11.3. Ja venä. Kun jengi sanoo kirjoitan, mä kirjoitin tätä, mä kirjoitin tota. Niin mitä sä kirjoitat? Ai niinku... Mitä sä kirjoitat siihen? Kirjoitat sä niinku matematiikka, sit alat kirjoittaa matikka, missä tehdään yhdyslaskelmia. Siinä tulee laskutehtäviä. Eli basically koe. Joo, Se on basically koe, paitsi vähän pitkä. Se on ylioppilaskoe. Se on kaikki noin ajoja. Sen takia... Mut miksi jengi sanoo, mä kirjoitin? No sä oot toi on hyvä kirjoittanut. Koska mun aivois, aina kun mä kuulun, sä kirjoitit, veli, wallah mä kellan, jengi menee kirjoittaa matikkaa. Aloitin matematiikan 7-luokalla ja sitten meni edelleen, eli se on niinku loppukoe. Mut se on loppukoe, joo. Basics. Se on basically. Mulla ei enää tuu mitään kysymyksiä itse. Onks teillä enää mitään kysymyksiä? Mulla ei ainakaan tuu. Ei oo mitään lisättävää enää. Ei mitään lisättävää. No, tää jakso tulee päättyä nyt. Kiitos paljon teille. Mut joo, kiitos, että pyysitte ja Kiitos. toivottavasti, että sä jatkossa, kun te teette näitä kästejä, te ette vaan puhu mitä tahansa. Aina asiassa. Muistakaa, olkaa asiallisesti veli. Mä tiedän, mä oon frendit tälleen, me voidaan nauraa hihi ha. Jos mä tuon joku bämä tänne, niin istuu puhut tämän kästi, alla. Varsinkin mistä aseksuaalisesti. Rauhoittuva vanna. Mutta ei mitään, kiitos äijä. Kiitos Kenä. Kiitos. Nähdään seuraavassa jaksossa. Safe.